Kerro joku tarina, nyt aika hyvä tausta jotenkin. Okei. Okei. Hirveet kaisarit ja sitä oli vetänyt hyvät juurit raahalla ja... 7 päivää. 13 aaltoa. 150 tuubia. Empty line up. 150 pintaa. Joo. 150 kertaa tuubassa. Vesi on kuin linnun maitoa. Ollaan siis aika lähellä päivän tasaajaa. Tultiin Balilta vähän pohjoiseen. Koko päivä matkustamista. Jopa yön yli. Ollaan vaatimattomassa homesteissä. Kaikki toimii. Kimmo, my friend from Finland. Mitä kyllä on? Hyvä. Playing surf right now. Syötiin aamiaine. Lähdettiin aalloille, tultiin takas, syötiin lounas ja lounan jälkeen mentiin heittää toinen sessio. Ja parhaana päivänä me tarvittiin vetää 4 eri sessioa. Good times, happy days. Happy ends. No can do it. Hideaways. Four Bobs karampaa, A-frame. Se ei ollut ketään muita. Ja surfattiin varmaan 2-3 tuntia siitä. Jollain ei ollut eviä, toisille ei ollut aurinkorasvaa, mutta... oli mulla Kameralle ehkä tällä reissulla tallentunut niitä sellaisia tuubeja, jotka ehkä meillä oli omissa mielissä ennen kuin reissulle lähdettiin. Jätetään ne seuraavaa kertaa. Digital detox on samalla tässäkin tapauksessa, kun meillä ei ollut edes puhelinverkkoja koko aikana täällä. Tehnyt kyllä tosi hyvää varmaan yhdessä toisen. Kaikki hyvä loppuu aikanaan, niin tämäkin. Ja tänään lähdetään kohti kotia. Osa lähtee Balille, osa lähtee Taimaahan, osa lähtee Suomeen. Ja toivottavasti ensi vuonna kohdataan taas. Not all who wander are lost. Where am I? Kerro Jyrille se idea siitä videosta.